Maanantaina otin esille, millä tavalla Suomi lähettää miehiä sotaan. Siitä puhutaan nyt. Viime maanantai Helsingin Sanomissa otin esille asian, josta ei ole puhuttu kertaakaan ennen sitä. Nyt siitä on puhuttu ja tehty monta kirjoitusta mun haastattelun jälkeen tällä viikolla. Kysymys on siitä, että Vilnassa NATO päätti, että heillä pitää olla valmiusjoukot, jotka ovat 300 000 sotilaan määrä on siinä valmiusjoukossa. Osa siitä jyvitetään Suomeen. Nyt ollaan puhuttu, on ollut, puolustusvoimat ei ole tästä puhunut mitään, eikä kukaan muukaan, että on jyvitetty 4 000 Suomen valmiusjoukot, pitäisi siis olla 4 000 sotilasta. Mistä nämä sotilaat otetaan? Siitä pitää keskustella. Onko ne reserviläisiä, onko ne vapaaehtoisia? Voidaanko me lähettää esimerkiksi Puolaan sotaan? Jos Puola on sodassa jotain muuta maata vastaan ja 5 artikla sanoo, että meidän pitää puolustaa Puolaa, niin me lähetetään siis Puolaan ihmisiä esimerkkinä, meidän sotilaita. Miten meidän sotilaat voidaan lähettää muulle maalle sotimaan? Salliiko meidän perustuslaki se? Ei salli. Sitä pitää muuttaa. Miten nämä sotilaat valitaan? Onko ne vapaaehtoisia? Pakotetaanko ne? Millä tavalla ne valitaan? Kuka haluaa lähteä johonkin muuhun maahan sotimaan Naton puolesta? Siinä herää kysymys. Ja millä systeemillä? Saako he palkkaa siitä? Jos he on valmiudessa, maksetaanko heille silloin palkkaa? Mitä tapahtuu, jos he loukkaantuu? Onko heille joku vakuutuskorvaus? Kaikki nämä asiat pitäisi nyt keskustella ennen kuin me tehdään päätös tästä tärkeästä asiasta, jota nyt ollaan vähän raapastu pintaa syvemmälle, mutta puolustusvoimista ei ole kuulunut vielä minkään näköistä semmoista lausuntoa, joka antaisi tietoa siitä, miten tämä ratkaistaan tämä asia, koska sitä ei ole vielä käsitelty. Mutta sitä asiaa, se asia pitää käsitellä nyt ja se asia pitää käsitellä myös julkisuudessa, koska tämä on tärkeä asia. Ja tämä liittyy siihen, että kun meitä puolustetaan, meidän pitää olla valmiita auttamaan muita. Tämä keskustelu pitää käydä siksi, että meillähän on iso armeija, mutta ne on kaikki reservissa. Muissa maissa on palkka-armeija. Sieltä on helppo ottaa se 4 000 sotilasta. Mutta meillä on reservi ja ne on vapaaehtoisia. Onko he tulevaisuudessa vapaaehtoisia? Tuleeko meillekin palkka-armeija, joka auttaa NATOa? Nämä kaikki pitää keskustella.